videossa mä koitan pelaa Forttia, mutta mä oon pelaa suomen peli. Joten nyt lähdetään pelaamaan tätä peliä. Ja mikäköhän meidän laskeutumispaikka olisi tällä kertaa. Tänne näköjään tulee tyyppi. Onks tyyppi suomalainen sana on? Tänne tulee tyyppi, joka haluaa saada minulta aseen. Mutta minä menen tappamaan hänet. Hän ei siis mahda minulle mitään. Sitten mä menin just tänne samaan, se meni voiton. Mä vasta tajusin, että... Mä tajusin vasta, että mun piti puhua koko video suomeksi. Eiks video? Eiks video oo? Suomalainen sana on. Eikö se on molemmat? Se on molemmat. Molempien kielinen. Katsojat, minä justiinsa voitin hänet. Minä sain hyvän aseen, joka on vihreä. Oho! Löysin sinisen aseen. Tämä on mahtavaa. Minun katsojat, minun pitää olla puhumatta, koska minä puhun vahingossa kuitenkin englantia. Seuraava minun tekemäni video, eli joku... Katsojat, mikä on video suomeksi? Video, no se varmasti kelpaa teille, jos minä sanon video. Koska sekin on, sitä käytetään suomenkielisenä sanana. Seuraava minun videoni on pelkästään, että minä saan vaan puhua englantia. Ja se tulee varmasti olemaan vaikea haaste. Mutta eipä tässä mitään, minä menen kohta taistelemaan muita vastaan, jotka haluavat minun tulla taistelemaan heitä vastaan. Katsojat, enhän minä ole vielä sanonut yhtäkään kertaa englanninkielistä sanaa. Katsojat, toi oli kyllä aika huono pelaamaan tätä peliä, mitä minä pelaan tällä hetkellä. Katsojat, oikeesti on niin vaikeeta olla tällä puhua vaan suomea. Mutta on niin vaikeeta. Ei. Chatti. Mitä on? Mä sanon 2 kertaa sen C-sanan, joka on englanninkielistä. Mä nyt haluan pitää näistä haasteista kiinni. Koska minä en ole kuitenkaan huijari. Katso, minä varmasti pärjään näillä seteillä kuitenkin loppuun asti. Katsojat. Onko se C-sana? Onko se... Katsojat, onko se C-sana? Onko se englanninkielinen? Katsojat, näin täällä on kaikki aseet kadonneet. Kun tuhka tuuleen. Se ei ole kuitenkaan todellakaan hyvä juttu. Minä oikein tykkää siitä. Minkä takia tämä peli ei nyt voi toimia? Minä haluan tämän haulikon tästä. Tässä on näköjään tähtäin. Se on kyllä tosi hyvä juttu. Ja itsekin tykkään tosi paljon tähtäimistä. Tämäiset. Se on aina hyvä juttu. Jos minä sanon vaikka tällä hetkellä, kun minulla on invi. Minä sanon, jos minulla on tällä hetkellä tavarat täynnä, minä sanon 4 kertaa englanninkielisen sanan
niin minä joudun voittaa kaikki. Katso, että minä just melkein kuolin. Minkä takia tämä peli on niin vaikea? Nytten minä oliko tässä puskassa joku ihminen? En usko, minä tiesin, että tuossa puskassa ei ole ihmistä. Sinä kuolit. Hän on varmasti huono pelaamaan, kun kuoli. Katsois minä kuolen varmasti. Hän oli todella huono pelaamaan. Tiedän sen varmasti. Minulla on kokemusta näistä huonoista vastustajista. Katsoa, kuka tuolla minua ärsytti. Kuka minua haluaa ampua. Minä en oikein ymmärrä. Minä en ole kuitenkaan tehnyt niille mitään pahaa. Hän oli varmasti tosi huono pelaamaan. Hän muuten ryösti minun aseen. Katso, että tämä on todella vaikea haaste, kun minä aina sanon jonkun englanninkielisen sanon. Minä en oikein tykkää tästä haasteesta. Katso, että minä olen vielä kokeillut kertaakaan tätä luutaa. Katso, muuten sanoin sen sanan. Tuon nimen, ja se on englanninkielinen. Niin minä nyt joudun jättää aseeni, tai siis luutani, pois. Ne on varmasti hyviä nämä pelaajat. No niin, katsojat. Minä kokeilen, toimiiko se. Niin, katsojat. Minä kokeilen, pääseekö tänne voimarakennukseen sisään nopeasti. Oho! Katso, minä löysin uuden tavan, miten päästä voimahuoneeseen sisään. Kultaa, se on hyvä. Minä tykkään nopea ampujasta. Se on kyllä aika huono. Katso, että tämä on aika helppo, tai siis aika vaikea haaste. Minä aina vahingossa sanon sen englanninkielisen sanan. Nyt minulla on paremmat kamat kuin alkuun.
Oho. Ja melkein tipuin alas vuorelta. Se on tosi ärsyttävä juttu, minä tiedän katsoin. No loppuu kohta akku puhelimesta. Minun on pakko laittaa minun puhelimeni lataukseen. Noin. Katsojat, kertokaa mikä puhelin teillä on. Oliko hieno tappo katsoa? Minun mielestä se oli aika huono. Miksi se menee liukuihin? Hänellä on varmasti moottorisahna. Hän näyttää olevansa hyvä moottorisahna. No hän pelottaa, kun hänellä on moottorisahna. Katsot, nämä pelaajat ovat todella huonoja minua vastaan. He eivät pärjää minulle yhtään. He ovat todella huonoja. 10 tykkäystä tälle videolle. Niin minä vedän tätä taistelupelimuodossa, joka taistelupelimoodissa, joka on todella vaikea. Sen nimi alkaa R-kirjaimella. Ja tähän videoon nyt tulee mikä sen nimi on. Katso, että minua epäilyttää koko ajan. Sanonko minä vahingossa jonkun englanninkielisen sanan. Kun en osaa itse määritellä sitä. Vittu Satti!